niin, nuoriso. Jaetaanpas jakokulmassa. Ja otetaan esimerkiksi jakolasku 705 jaettuna 5. Ja jaettava merkitään jakokulman sisään. Piirretään ensin jakokulma. Jaettava tulee sinne sisälle. 705. Jakaja merkitään jakokulman vasemmalle puolelle. Ja tulos eli osamäärä muodostuu tänne jakokulman päälle. Aloitetaan. Ja aivan samoin kuin lukuyksiköittäin jaettaessa aloitetaan suurimmasta lukuyksiköstä. 7 jaettuna 5. Toisin sanoen, kuinka monta kertaa 5 sisältyy 7? 1 kerran. Tämä oli ensimmäinen vaihe. Jaa. Toisessa vaiheessa kerromme. Eli 1 kertaa 5 on yhtä suuri kuin 5. Toinen vaihe oli siis kerro. Sitten suoritamme vähennyslaskua. 7 miinus 5 on yhtä suuri kuin 2. Tämä on kolmas vaihe. Vähennä. Ja neljäs vaihe kuuluu pudota. Pudottaminen tarkoittaa sitä, että pudotetaan täältä seuraava lukuyksikkö tämän erotuksen vierelle. Ja nyt mietimme jälleen alusta. Jaa, 20 jaettuna 5. Eli kuinka monta kertaa 5 sisältyy 20? 4 kertaa. Kerro. 4 kertaa 5 on yhtä suuri kuin 20. Vähennä. 20 miinus 20 on yhtä suuri kuin 0. Pudota. Pudotamme seuraavan lukuyksikön. Ja jälleen alusta. Jaa. 5 jaettuna 5 on yhtä suuri kuin 1. Kerro. 1 kertaa 5 on yhtä suuri kuin 5. Vähennä. 5 miinus 5 on yhtä suuri kuin 0. Ja näin olemme saaneet selville jakolaskun 705 jaettuna 5 tuloksen, joka on siis 141.